Me olemme tulleet tänne Keskon Neste K-Market autopesulan Viherlaaksoon, jossa on käytössä uusi Genius Vitesse pehmoharjakone. Kauppias Kimmo Kruunlund, milloin teillä on aloitettu pesulatoiminta täällä ja milloin tämä uusi kone on otettu käyttöön? Pesulatoiminta on aloitettu 80-luvun lopussa, kun kyseinen kiinteistö on rakennettu. Minä olen ollut 7 vuotta täällä ja tämä on toinen kone minulla. Ja tämä kone on otettu käyttöön huhtikuun alussa. Onko teillä näkynyt pesumäärissä muutoksia tämän uuden koneen myötä? On ihan selkeästi, että pesumäärät on kasvanut huomattavasti. No mikä on ollut asiakaspalaute? Asiakaspalaute on ollut positiivinen, pesujälki hyvä ja jonotusaika lyhentynyt. Ihan loistavaa. No hei, loistopesussa teillä on käytössä Shinex ilmanvahausjärjestelmä. Mikä on ollut asiakaspalaute sen suhteen? Positiivista pelkästään, että on kysytty paljon, että mitä se tarkoittaa ja mitä se pitää sisällään, mutta kun ammattitaitoiset myyjät on kertonut, mitä se pitää sisällään, niin positiivinen palaute on tullut. Ihan loistavaa, eli ilmeisesti olette varsin tyytyväisiä. Kyllä olen, erittäin tyytyväinen tässä vaiheessa. Me jäämme nyt mielenkiinnolla odottamaan, tehdäänkö täällä asemalla uusia pesuennätyksiä.